Käy. Kuuletko sä? Käytä. Tuletko sä meille käymään? Käy. Kuka? Kuka? Mikä sulla on? Mikä? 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 Et mikä sulla on? Mulla. Ei oo mikään. No joku sulla nyt on. Et se aina oo tommonen. Oh. No ikävä mun babyä. Ikävä baby. Voisin mä tehdä jotain asialle. Mitä sulle baby? Tiedätkö kuka me ollaan? Tiedätkö? Tiedätkö toi härpäke? Toi härpäke tossa. Nyt kuka me ollaan? Kiva, että tää onnistuu. Kuka sä olit? Oliks se minä? Oliks se minä? Siis minä, vai oliko minä? No, tuossa härpäkkeessä. Kuka? Niin, se kuka? Kuka? Kumma juttu. Ihme, Ilikia akka siellä. Kuka? Pistää silikkoa. Mennään pois, tulee. Mitä tuo vastaa?